Here today we are going to react to another Spede Show comedy video. Ilmatian Lokaus. Oh my god. Ilmatila Lokaus. Fuck! I don't think I'm pronouncing it correctly. I apologize. Airspace Violation. This one has English subtitles. You told me that the guy is actually a very famous inventor in Finland, so that's really cool, you know? I like people that is very talented and doing all kinds of stuff. I mean, it's people that you really do look up in your daily life. I mean, whatever. Okay, let's check out this video. Let's check out the video. No niin, hyvät katsojat, ja sitten taas päivän annos politiikkaa. Ei taas, hei. Meillä oli jo viime kerran politiikkaa. Niin oli, mutta nyt on asia niin, että minua ottaa kerta kaikkiaan päähän nuo ruotsalaiset. Kumpaa päähän? Täällä sulla Turpakin. Nyt tulee kato politiikkaa, eikä mitään semmoista lääketiedettä. Niin. Nimittäin tämä ruotsalainen kehtas väittää mulle, että me suomalaiset ollaan suomituttu. Että me emme kuulemma uskalla sanoa yhtään mitään itäänpäin, ei ainakaan televisiossa. No uskalletaanko me sitten? No kyllä uskalletaan. Minä sanoisin, että katsopa seuraava Spede-showta, niin näet kuinka kaksi suomalaista huippupoliitikkoa menee Moskovaan tapaamaan sikäläistä huippupoliitikkoa. Ja näet uskalletaanko sanoa yhtään mitään vai eikö uskalleta. Niin, kyllä. Mielenkiintoista. Nyt nähdään uskalletaan. Päivää, herra puolueen puheenjohtaja. Päivää. Me nyt sitten tultiin ja nyt puhutaan asiat selviksi. Niin, tässä me nyt sitten niin kuin ollaan. Niin. Jaha, ja ketkähän me tässä nyt sitten ollaan? No minä olen hallitusneuvos ja tässä on maamme puolustusministeri. Ja mistähän maasta? No Suomesta tietysti. Miten niin tietysti? No siten niin tietysti, ettei kukaan mistään muusta vasta kuin Suomesta uskalla tulla sanomaan suoria sanoja. Ja herrat ovat nyt sitten tulleet sanomaan suoria sanoja. Niin, kyllä. Siis niin, että tuntuu. Jaha. No näin aluksi minun täytyy kyllä pyytää anteeksi, että minulla on tuota työtä niin paljon, ettei tule kaikki pikkujutut mieleen. Mikähän tämä Suomi on ja missä se sijaitsee? Ettekö mikäkö Suomi on vai? Niin. Ja ettekö missä Suomi sijaitsee? Niin, kun nyt juuri ei tule mieleen, mutta ehkä herrat voivat näyttää sen tältä kartalta. Jaha, hyvä on. Näytetään sitten kartalta. He's gonna point... No. If he's gonna point at Italy or something like that or China, I'm gonna laugh so much. Suomihan nimittäin sijaitsee... Se on tällä kartalla. Suomi on nimittäin... Hetkinen, onkohan tämä nyt oikea pallo? Tää pallo on, ei se noin suuri ole. Niin, katsokapa, Suomihan on nimittäin tuossa noin. Jaha. Anteeksi, se taisikin olla kärpäsen tahra. Kos niin, siinähän se Suomi on, se oli vaan tuolla kärpäsen tahra alla piilossa. Ilman, kos ei ole pistänyt aikaisemmin silmään. Ai, että tämä on Suomi. Niin on Suomi, ja pysyy Suomena. Ja kyllä varmasti pysyy, eihän sitä kukaan edes löydä tuommoisen tahran alta. Jospa nyt ei puhuttaisi kärpäsen taharasta, kun meillä olisi hyvin tärkeätäkin asiaa. Meillä on hyvin, hyvin vakava asia. Nimittäin teidän lentokoneenne on loukannut Suomen ilmatilaa. Eihän. On. Se on vakava asia. Onhan se. On. On. Me ei nimittäin ollenkaan siedetä sellaista. Ette siedetä? Ei siedetä alkuunkaan. Ei kerta kaikkiaan siis siedetä. Jaha. No siinä tapauksessa minun täytyy ikävä kyllä esittää teille eräs kysymys. Ai, siis mikä kysymys? No vaikka ette siedäkään sellaista, niin mitä sitten? No sitä sitten, että me ollaan hyvin vihaisia siitä, että Suomen ilmatila on loukattu. Niin olette. Erittäin vihaisia. Mutta mitä sitten? No sitä sitten. Semmonen ei saa kerta kaikkiaan toistua, että Suomen ilmatila loukataan. Tuliko selväksi? Kyllä. Se tuli selväksi. Mutta mitä sitten? No sitä sitten, että me ei siis alkuunkaan suojata sellaista. Ei. No se näköjään on tullut jo aivan selväksi, mutta mitä sitten? No voi hitko, sitä sitten, että me suututaan semmosesta. Ja kun me suututaan, niin sit on leikki kaukana. No niin, varmaan suututte. Ja oikein hirveesti näköjään suututte. Hyvä, että huomasit. Kun me suututaan, me ollaan hirveen vihaisia. No, se on hyvin ymmärrettävää. Hyvin monet ovat suuttuessaan hirveän vihaisia. No, kun teette vastaa siihen olennaiseen kysymykseeni. Ai mihinkä? No siihen, että mitä sitten? Mitä kun sitten? Kun te näköjään olette erittäin vihaisia, ettekä voi sietää sellaista. Niin minä kysyn, että mitä sitten? Jaa. Ei ole. Joo, siis...
kysyy, että... Siis, että kysymys on siten, että siis lähinnä, että mitä sitten siis? Aivan, aivan. Siis tavallaan kysymys on siis hyvin aiheellinen. Ja siis, että mitä sitten? Joo, no. Sovitaanpa nyt niin, että olkoon nyt sitten ihan mitä hyvänsä, mutta sanokaapa, että eikö sanottu teille suorat sanat? No, ehdottomasti. Eikö suututtu niin kuin hirveästi ja sanottu, että antaa olla viimeinen kerta tai täältä pesee? Kyllä, juuri näin te sanoitte. No niin, sitten sai ruottalaisen. Niin sai. Älköön tulko sanomaan meille enää, että me uskalletaan sanotaan itäpäin, mitä me halutaan. Eikä vaikka uskallettu sanoa ihan mitä huvittaa. Ehdottomasti. No niin, sillä tavalla. Ei pysty tällä kertaa taas muuta kuin kiitos ja näkemiin vaan. Näkemiin. Asia. Näkemiin. No niin, uskohan. Usko. Perkele. Oh my god, that was so funny. That was so funny. I mean, they're so cool, these comedy sketches, because you learn so much from these, you know, when they are done in such a funny, but still very, I don't know how to say, like, yes, it's very funny, but it's still like very educational as well, because you learn new things. You learn about stereotypes or whatever. So it was very interesting. I didn't know about this, that Finland didn't dare to talk back to USSR. Well, we know that the Swedes are unhinged. Come on, I reacted to so many grotesque videos, so I do know. But come on, there's so many videos of Finns doing that too. So yeah, maybe it was back in the days. We definitely need to keep on checking out these funny videos. I mean, Spanish show, wow, they are just amazing. Wow. And the final perkele was like, cherry on top of the cake. Okay, guys, I hope you've enjoyed the video. I'll see you later for another one.